mun mielestä tämä on oikeasti semmoinen, että tämä on mahdollisuus. Että on toki uhka ja tosi hurja tilanne, mutta se, että yritysten kannalta niin noilla tuilla nimenomaan voidaan tehdä sellaisia, että me turvataan pitkälle meidän tulevaisuutta. Hilli Rimpsissä on aika Brookscastin koittanut taas. Tätä nauhoitamme päivä on 16.11. armovuonna 2020 ja jakso on numero 38. Ja muikkarina vielä tässä, niin Brookscastinhan löydätte paitsi Facebookista ja YouTubesta näin nassujen kerran, niin myös kaikilta itseään kunnioittavilta podcast-alustoilta, että jos tykkäät kuunnella vaikka lenkillä tai muuta, niin Spotify, Google Podcast, Apple Podcast, nämä on ehdottomasti suosittelemieni ratkaisuja tähän tarkoitukseen, niin helpottaa elämää huomattavasti. Mutta olitpa eetterissä mitä kautta tahansa, niin pääasia, että siellä olet, koska meillä on jälleen aivan häikäisevän huikaiseva vieras, nimittäin Teemu Purmonen. Tervetuloa. Kiitos. Kiva, kun kirjoita sitä ne ehdit. Voin kuvitella, että on ollut suht haipakka vuosi sinullakin, mennään tarkemmin siihen. Mutta Teemuhan tunnetaan siis konsulttitoimisto Purmosen yrittäjänä, myös Proper Oyn yrittäjänä ja muutamia muitakin yrityksiä, joissa olet mukana. Eli ihan niin kuin aktiivisesti skenessä inessä. Ja mistä tänään puhutaan Teemu kanssa, niin ennen kaikkea tämmöinen yrityksen kehittäminen ja mitä se kaikkea se pitää sisällä. Että Teemuhan tunnetaan tosiaan siitä, jos olipa aloittava yrittäjä tai yritys, kehittämisideoita tai oikeastaan vähän mitä tahansa niin kuin yritystoiminnan muutoksiin liittyviä juttuja, niin ennen mitä myöhemmin, niin nimi pomppaa keskusteluissa esille, että käy päin Teemun pakeilla ja siinä aika hyvällä prosentilla auttaa. Pystyn yrityksiä auttamaan, mukaan lukien muuan Ruki Communications Oy silloin alkutaipaleella. Ja ihan äärettömän niin tärkeitä duunia teet, niin saat vähän ihmisille kertoa tänään tarkemmin, että mitä kaikkea se on, mitä sinä teet. Ja sitten tosiaan vähän ojotaan vääriä käsityksiä ja puhutaan pikkusen näistä Business Finlandin ja ylipäätään niin kehittämishankkeista, mitä tänä vuonna tuo koronakriisi on muassaan tuonut ja niin poispäin, että hyvin mielenkiintoisia aiheita. Niin lähdetään siitä liikkeelle, että mitä kautta olet tänne Rantakylän Bronxin sohvallemme tupsahtanut, eli lyhyesti vähän työuraa ja yrittäjätaivalta, niin kerro pikkusen, niin saadaan tämmöistä kontekstia keskusteluun. No joo, tosiaankin kiitos, että pääsin tänne. Mulla on semmoinen tausta, että meillä on ollut suvussa paljon yrittäjyyttä ja ajaudun sitten yrittämisen neuvonnan pariin valmistumisen jälkeen. Mä valmistunut kasvatustieteilijäksi ja käytännössä mulla on siis pätevyys opettaa sinunkin lapsiasi peruskoulussa, mutta koskaan en ole työssä siellä käynyt. Se on pitkä tarina ja ihmisiä loukkaamatta sitä en voi kertoa, niin en sitä kerro, niin kuin sovittiin. Aloitin silloin aikanaan TE-keskuksessa valtiolla ja siellä tehtiin yritysten kehittämistä. Itse asiassa aika pitkälle siihen henkilöstön kehittämiseen liittyen. Yritykset investoi hyvin hanakasti koneisiin ja laitteisiin, mutta ainakin aikaisemmin investoitiin vähän harvemmin henkilöstön ja henkilöstön kehittämiseen. Ja sitä työtä tehtiin 6,5 vuotta valtionleivissä. Ja valtionleivissä oli kyllä mukava olla. Ne resurssit on tosi hyviä ja siellä on superpäteviä ihmisiä töissä. Ja sieltä, kun olin projektirahoituksella siellä ja sitten siirryin kunnanleipiin, eli silloin oli semmoinen kuin Josekki, ja varmaan muistatte vielä, ettei niin pitkä aika sitten vaihtui nimeksi sitten Business-Joensuun, kun ne yhdistyi. Ja Josekilla olin vastaavissa töissä tekemässä erinäköisiä yritysten kehittämishankkeita. Silloin tuli 2008 taantuma ja silloin aloitettiin sit tosi voimakkaasti käyttämään konsulttipalveluita ja pelastamaan yrityksiä laajemminkin liiketoiminnallisesti. Ja siinä kohtaa sitten mulle tuli semmoinen ajatus, että mä olin kohta 9 vuotta siinä ollut jo yritysneuvojana yrityssuvusta, mutta ilman omaa yrittäjäkokemusta. Ja se ristiriita oli mulle niin iso, että mä olin pakko lähteä yrittäjäksi. Eli niin kuin
typerin idea, mitä voi olla, että kun Pohjois-Karjalassa 100 yritysneuvoja, jotka tarjoaa laadukasta yritysneuvonta maksutta, niin päätin ruveta tarjoamaan sitä maksusta. Että kyllä se näin nähtiin. Mutta sieltä kautta nyt 10 vuotta tulee täyteen yrittäjänä, niin tammikuun 4. päivä. Joo, ja kuitenkin olet sieltä niin kuin slottisi löytänyt, että hommia on, jos sen on ihan väärin ymmärtänyt, niin piisannut ja yrittäjä taivaalla on sujunut kivasti. No joo, siis on jo, ja mulla on semmoinen käsitys maailmasta, että yrittäminen ja ylipäänsä työelämä on maraton, niin se ei ole pikamatka. Ja en oikeastaan käyttänyt koskaan markkinointiin yhtään energiaa enkä aikaa. Päätämme lähetyksen täältä Mutta johtuu siitä, että en A, en osaa sitä, ja sitten B, se, että kun ei se silottelemalla paranne se oma paketti, kun tämä on niin henkilökohtaista tämä työ, mitä minä teen, ja tulosten pitää puhua puoleltaan. Ja minä olen jotenkin ajatellut niin, että jos se asiakas, joka käyttää minun palveluita, niin pystyy suosittelemaan jollekin toiselle, niin se pitää riittää. Ja se on aika hyvin riittänyt. Eli minulla on jonkun verran tehdä yhteismarkkinointia sellaisen yhtiön, Highline-yhtiön kautta, missä meitä on useita konsultteja. Mutta periaatteessa ei. Et käytännössä vaan annetaan hyvien kokemusten puhua puolesta. Pitää olla rehti ja tehdä asiat niin kuin pitää tehdä. Ja se riittää sitten, mihin se riittää. Sanoit, että tämä rehtiys on, mutta miksi koet, että sinun suositellaan? Koska näin todellakin tapahtuu, itsekin olen lukuiselle yrittäjille suositellut. Miksi koet, että se menee näin? No, mä olen jotenkin ajatellut, että tässä mä annan itteni pelin sillä tavalla, että mä olen itselläni siinä tilanteessa. Kaikki ei tykkää, osa pitää ehkä vähän että on vähän niin suora puheiden monessa asiassa, mutta meillä on nyt ikinä ollut mikään jeesmies, että minä kerron mielipiteeni. Ja sitä kyllä arvostetaankin, koska sitten kun tässä tehdään yrityksen kannalta tärkeitä päätöksiä, niin pitää tietää, että ne neuvot, mitä annetaan, on oikeasti sellaisia neuvoja, minkä takana voi seisoa. Ja tästä oikeastaan lähtee se, miten alun perin lähdin liikkeelle, että kun tietysti konsulttina niin tulee helposti niin kun rakennetaan yrityksen kehittämistä, niin tulee mieleen, että voisi myydä jotakin tai että voisi suositella jotakin tai olla jotakin kumppanuuksia tai voisi perustaa johonkin menestymiseen tai johonkin ehdolliseen asiaan. Ja me on siitä kieltäytynyt systemaattisesti. Eli me on päättänyt alusta asti, että minulle ei voi maksaa siitä, että minä suosittelen jotakin. Jos minä suosittelen jotakin asiantuntijaa, niin minä suosittelen sitä sen takia, että se on hyvä. Minulle on tarjottu rahaa, me on kieltäytynyt aina siitä, että en ota mitään myyntibonuksia. Ja sitten toinen on se, että koskaan en ole ottanut menestymispalkkioita, koska se menestymispalkkio ei kuulu tähän malliin, vaan tähän työ. Ja jos siitä tulee hyvä hyöty, niin sitten tulee hyvä hyöty. Jos se ei satu menestymään, niin silti se työ on tehty. Eli tähän niin semmoisiin fundamenttaihin siinä joku omassa arvomaailmassa ja siinä, mitä on halunnut tehdä, niin minusta siihen se perustuu. Joo. Puhuit tuosta, että se on niin maraton ja itse asiassa maistunut tähän niin vahvasti. Nyt kun yrittäminen on tietyllä tavalla ollut hiin, niin saa nähdä, miten tämä korona tuoma uusi maailmanjärjestys vaikuttaa asiaan, niin miten sinä näet, että onko tässä sinun aikana niin muuttunut semmoista vähän sitä, että ehkä nuorempaa polvea tulee, että on kiinnostunut yrittäjyydestä, mutta samalla tulee ehkä se myös se kärsimättömyys ja että otetaan vähän liikaa mallia näistä menestystarinoista, että siellä on 3 vuotta ollut pelifirma ja myydään se 100 miljardilla. On näitä muutamia ihan jäävuoren huippuja, vai oot tullut havaitsemani sitä tämmöistä asiaa? En pistä sanoja suun, mutta ihan omasta mielenkiinnosta. Ymmärretäänkö sitä, että miten pitkään tästä touhua se on? No, kyllä erityisesti ne ihmiset, jotka ei ole koskaan ollut yrittäjänä ja kun aloittaa, niin kaikilla on tietyt ennakkokäsitykset. Ja mitä vähemmän lähipiirissä on ollut yrittäjyyttä, niin sitä ruusuisemmat ne kuvat helposti on. Mutta kyllä mä mielestäni siinä on jo tultu niin kuin realismin takaisin siinä, että ehkä niitä ymmärretään, että joku supercell johtuu siitä, että siellä on huippuammattilaisia, jotka on onnistunut jo monta kertaa ja on kasannut supertiimin ja tekee sen avulla niin kuin ihan käsittämättömän menestyksen. Ja sekin oli vielä niin kuin älyttömän hyvää tuuria siitä huolimatta, vaikka en vähän se heitä, mutta pakko olla. Tuommoinen, että se tulee maailman noin johtava, niin on vaan poikkeuksellista.
Ja sitten taas, että niitä onnistumisia on sitten täällä maakunnassa ollut esimerkiksi aika paljon vähemmän semmoisia supermenestyksiä, joka tietysti on. Meitä ei ole rahoitettu sillä tavalla ja meillä ei ole sellaista niin perinnettä. Mutta minun mielestä ei niin paljon. Kyllä itse asiassa nuoret yrittäjät on aika valveutuneita ja yrittäjyys on ehkä enemmänkin voi olla vähän valitettavastikin, että se on niin kuin elämäntapa ja ajatella, että siinä pääsee vähän niin kuin päättämään omista asioista, tai todellisuuttahan se ei ole. Kyllä se yrittämisen vapaus on suhteellinen käsite, että tässä niin helposti vangisikin päätyy, mutta näkemyksessä on, että exit tulevasta kolmannessa lauseessa, kun voidaan puhumaan niin kuin yrittämisen aloittamisesta. No kyllä me ainakin sitä ollaan niin systemaattisesti lähdetään korjaamaan sitä ajatusta, että yrityksen arvo muodostuu jostain muusta kuin siitä, että millä hinnalla se voisi myydä. Että se myydään pois sitten sen takia, että sillä on joku semmoinen poikkeuksellinen arvo, miksi sitä kannattaa maksaa. Kyllä. Hyvä. Sitten tosiaan tämä yrityksen kehittäminen, mikä on tosiaan siinä on leipälaji, niin profiloitunut ehkä vähän liiankin vahvasti omasta mielestä siihen, että te saat hirveän hyvällä prosentilla näitä hankkeita läpi, mutta siitähän ei sinänsä kysymys, vaan se on siitä kysymys, että sieltä pystyt auttaa yrityksiä niin löytämään ne kehityskohteita ja auttaa siinä eteenpäin. Sitten tulee ehkä seuraavassa vaiheessa niin kuin, että havaita, että ei tähän olisi mahdollista saada ehkä rahoitusta tätä kautta. Niin mikä siinä on se, niin kuin tämmöisen yrittämisen tai yrityksen kehittämisessä se ihan avainjuttu, että mistä sinä pystyt selkeästi, että okei, nyt lähdetään tuosta liikkeelle. Täytyykö se ajatus olla tosi kirkas sillä yrityksellä vai voiko sinne tulla joku Arttu käyttöön sanomaan, että mulla on vähän olla lastulainalla tässä, että autatko meitä löytämään suunnan vai onko siihen sitten eri tyyppi? No, kyllä se tyypillisin esimerkki on just niin, että tullaan, että nyt ei ihan tarkkaan tiedetä, mikä se. Joku on vähän pielessä, tai kaikki saattaa olla hyvinkin, mutta tekisi mieli tehdä jotakin. Ja tämmöistä ajatusta on, yrittäjä on miettinyt mielessään, mutta sitten ei ole ehkä saanut sitä muotoutua, tai ehkä ei ole uskaltanut ajatella, että onko tämä fiksu, ja sitä ponnistetaan. Ja me on niin kuin hyvänä palloseinänä siinä, että heittää sitä ajatusta ja katsotaan, että millä tavalla se lähtee liikkeelle. Me on aina iloinen, jos tulee niin yrittäjä Arttu, joka sanoo, että tässä ollaan vähän niin kuin kahden vaiheella, mitä tehdään. Että silloin, kun mulle tullaan, että nyt tarvitaan hankerahoitus, että auta, niin yleensä silloin ollaan vähän hukassa sen tähden kanssa. Eli se niin kuin, näihin ongelmiin on helppo vastata ja ratkaisuja on helppo antaa, mutta iso ongelma on se, että kun ei tiedetä, mikä se kysymys on. Ja se kysymyksen löytäminen tässä on niin kuin huikeinta. Ja siihen me käytetään aikaa, että mietitään, että mikä on se ongelma, mitä ratkaistaan ja miksi me ratkaistaan se ongelma ja miksi sen ongelman ratkaiseminen on sulle tärkeää yrittäjänä. Ja sen jälkeen se tarina rupeaa tapahtumaan. Ja tämä tuntuu ehkä joskus yrittäjistä aika kamalalta, kun me jahnaa ja kierrä ja kysyy, ja miksi sinä haluat tehdä tämän, ja mikä tässä on tärkeää, ja mikä on se isompi kokonaisuus, mihin tämä johtaa. Mutta sitten sieltä se vaan tahto löytyy. Et oivalletaan isommasta kokonaisuudesta, että mikä onkin oleellista. Se kysymys, mihin halutaan vastata, voi olla niin kaukana, että sitä ei voida edes niin vielä ratkaistakaan yrityksen omilla eväillä, vaan voidaan ratkaista vasta vaikka osaa siitä, että ollaan matkalla jonnekin. Ja se on kyllä niin kuin tosi makeata. Ja miten sitä, minulla on siihen vuosien saatossa kehittynyt semmoinen työtapa, me käytän sellaista loogista viitekehystä sitten sen ongelmaformulointiin tai siihen rakentamiseen ja lähden miettimään, mikä on, niin kuin tavallaan keskustelussa yritetään avata, että kun on laiska, enkä halua kirjoittaa turhaa, niin yritän kirjoittaa mahdollisimman tiiviin paketin siitä, että yhdellä A4-osalla nähdään, että mistä kohtaa, mistä me puhutaan, mihin asioihin me ollaan ratkaisua hakemassa. Ja sitten kun me saadaan se A4-osalla parantua kuntoon, niin sitten on helppo kirjoittaa tarinoita lyhyempiä tai pitempiä. Vähän riippuu sitten, mitä ruvetaan näkemään. Miten paljon tässä teidän toimiston niin läpi kulkee yrityksiä vuositasolla, että niin se on, niin kuin, että teillä hartiat riittää? No meitähän tällä hetkellä on 2 henkilöä toimistolla Joensuussa, ketkä on erikoistunut tähän konsultointipäähän. Me tehtiin kevään aikana 70 yrityksen kanssa töitä. Me ollaan keskimäärin tehty ehkä 50 yritys per viikko. On se normaali tahti, nyt taitaa tulla 100 yritystä tänä vuonna. Mutta nyt me ollaan tehty kyllä pitkää päivää.
tuotteet ja ongelmat on sinänsä ollut helpompi tunnistaa, että ei ole tarvinnut niin paljon miettiä, että mistä johtuu nyt se ongelma, mitä ollaan korjaamassa. Mutta kyllä meillä rahkeet riittää siihen, että se meidän rahoituksen volyymi, mitä yritykset meidän kautta saa, niin se on semmoinen 8-10 miljoonaa ollut vuosittain. Me osutaan suunnilleen 93% nyt viime vuodet ollut, mikä meidän osumatarkkuus on ollut, ja 88% siitä rahamäärästä, mikä on haettu, on asiakkaille saatu. Eli siinä on se yksi juttu, mitä me halutaan tehdä, että mitä minä ja Tanja, meidän projektiasiantuntija, nyt kahdestaan tehdään työparina töitä. Niin, se ongelman tunnistaminen on yksi ensimmäinen vaihe, sitten löydetään se ratkaisu ja hankitaan siihen rahoitus, mutta se rahoituspäätös on vasta se alku, että me halutaan auttaa, että se muutos tapahtuu. Eli nyt sitten, kun yrittäjätähän ei ole tekemässä kuin kerran elämässään tällaisia tai kaksi kertaa elämässä tämmöisiä projekteja, niin me autetaan sitten myöskin siinä, että hei, että nyt on se aika, että pitäisi raportoida ja ruvettaisiin tekemään tätä asiaa. Järjestetään työaikakirjanpito, että tehdään kaikki se yhdessä. Eli meidän työ loppuu vasta sitten, kun se raha kilahtaa takaisin sinne yrityksen tilille. Ja se ehkä erottaa meitä muista toimijoista aika paljonkin. Joo. Tämä on tosiaan, mihin jos jollekin jää epäselväksi, miksi tämä kevät on ollut tämmöinen, niin tosiaan Teemu on ollut auttamassa niin kuin koronakriisin runtelemia niin yrityksen saamaan muussa näitä Business Finlandin rahoitus. Joo, kyllä me nyt pahimmillaan 4 päivässä kirjoitettiin. Joo, kyllä. Ja eli tästä tosiaan se kiireinen vuosi. Ja tuo, mihin sitten tuossa jatkossa viittasin, silloinhan varsinkin keväällä, niin oli aika sille kriittistäkin keskustelua niistä rahoitusperusteista. Ja sitten oli myös vähän tämmöistä, että konsultit sai sitä vähän kurariskaa, että on niin kuin puhuttiin tämmöisistä keisseistä, että siellä konsultit kirjoittaa niitä hankkeita ja yritykset olitte ihan pihalla, että mihin se raha tuli. Ja sitten tästähän koittaa niin enemmän tai myöhemmin niin hankaluuksia. Ja tästä tosiaan voisin linkatakin tuonne show notesihin, niin hyvä blogikirjoitus, jossa olet kerroit muun muassa, että huolehdin ainakin näistä asioista, että jos on tuota hankerahaa niin saanut, niin mitä fiiliksiä sulla tämä kevät niin kuin toi, että jos siellä oikeasti missä määrin tätä nyt tapahtui, niin sitä nyt ei kukaan tiedä ja muuta, mutta oli paljon myös niin kuin tämmöistä, konsultit otti aika iso siivu siitä hankehakemuksesta, että meillekin tuli tarjouksia, että se on 15% siitä tuesta meille, että ei ole mitään riskiä sulle, jos ei mene läpi, niin ei oteta mitään, mutta jos menee läpi, niin 15% niin se kuulostaa kovalta. No joo, niitä oli jonkun verran sellaisia toimijoita. Lähtökohtahan on siinä koronahankkeessa, niin kuin kaikissa muissakin hankkeissa, yrittäjä pystyy aivan hyvin tekemään se itse. Ei siihen tarvita ketään ulkopuolista konsulttia. Jos sitten pitää jollekin maksaa success fee tai tämmöistä menestymispalkkio, niin sitten pitää harkita, että pitäisikö vaikka palkata sitten vähän pätevämpiä ihmisiä. Mutta se oli siis poikkeuksellinen helppo hankehakemus. Ja tavallaan nyt se koronatuki, niin sitähän ei pidä sotkea nyt semmoisen normaalin olosuhteiden yrityskehittämisen. Se varmasti ketteröitti tosi paljon rahoittajien roolia, koska tehtiin niin kauhean paljon kevyemmällä prosessilla niitä. Mutta kyllähän siellä tarkoitus oli nyt elvyttää ja auttaa kehittämisen keinoin. Ja sitä rahaa ei myönnetty mihinkään sellaiseen operatiiviseen toimintaan, vaan sitä myönnettiin siihen, että yritykset pystyivät kehittämään omaa toimintaansa. Ja siellä tuli nyt sitten sillä tavalla, että kun se oli maaliskuun lopussa, alkoi se tilanne vähän eskaloitumaan ja sitten huhti-toukokuu oikeastaan niitä, milloin kirjoitettiin niitä hankkeita. No, Pohjois-Karjalassa tilanne rauhoittui aika paljon, niin aika paljon sitä kehittämistä jäi tekemättä, koska se hätä ei ollutkaan tai markkina palautui. Ja nyt alkaa olla se tilanne, että niitä hankkeita, mitä ne yrittäjät on hakenut, niin niissä tavallaan deadlineet rupeaa paukkumaan. Ja minun vinkki on kyllä nyt se, että tehkää ne loppuun. Siellä on tosi hyviä rahoittajia, ne auttaa teitä muokkaamaan sen rahoitushakemuksen niin, että se projektin kehittäminen onnistuu. Jatkoaikaa saa ja me voidaan nyt oppia tästä tosi paljon, että vaikka se akuutti kriisi ei tällä hetkellä monessa yrityksessä päällä, niin minun mielestä tämä on, vaikka sanotaan mitä, niin minun mielestä tämä on paras asia, mitä Pohjois-Karjalalle on kaupallisesti tapahtunut. Että kaikki muutkin on yhtä kaukana asiakkaista kuin me. Niin, kyllä. Pitää paikkansa.
avaa ihan eri tavalla, vaikka me ihan meidänkin bisneksi, niin varmasti ajateltiin taas, niin kyllä niin markkinointikumppanin kanssa pitää päästä logiikkaan istumaan vähintään kerran kuussa tai kerran viikosta, mikä ikinä sykli, niin tuskin ajatellaan enää niin kuin ihan samalla. Ei, tämä olisi meille täysin uuden mahdollisuuden, ja nyt tuotebisneksessä olevat yritykset, ne vois aivan hyvin käyttää niitä rahoja kehittääkseen sitä yrityksen kyvykkyyttä etähallita niitä tuotteita ja tuoda tätä tavallaan etäohjautuvuutta. Ja silloin sitä, että me ollaan samalla viivalla kuin joku Antwerp-pelaajainen firma, että yhtä kaukana Kööpenhaminasta, että sen Skypein päässä. Ja mielestäni tämä on oikeasti semmoinen, että tämä on mahdollisuus. Että on toki uhka ja tosi hurja tilanne, mutta se, että yritysten kannalta niin noilla tuilla nimenomaan voidaan tehdä sellaisia, että me turvataan pitkälle meidän tulevaisuutta. Kyllä. Me ollaan siis ihan runkinakin malli esimerkki tästä monessakin mielessä, mutta tämä avasi meille semmoisen tai tuo vähän niin kuin pakokin viedään niin kuin toimintaa verkkoa ja meidän osaamme samasta verkkoa. Ja niin kuin tosi mielenkiintoinen pilotti alkoi viime viikolla tämän tiimolta ja siinä on kolme toimijaa mukana ja muuta niin ihan tosi kivasti lähtenyt ja avaa meille ihan erilaisen mahdollisuuksen, mitä ei pysty vuosi takaperin näkemäänkään, mutta tämä pitää tietysti kunnilla maaliin, että siinä ei käy sitten silleen, että okei, nyt tämä hanke on tiirissä, että tämä oli ihan hauska homma, mitä sitten, kyllä tämä pitää niinku ajatella, että mitä tämä niinku kahden vuoden päästä tämä on, mikä on nyt saatu tällä niinku onnena onnettomuudessa niin jalalle, niin että mihin tämä niinku johtaa, siinä tarvitaan varmaan taas sitten jeesiä siinä seuraavasti. Joo, ja luulen, että tavallaan se hereilläolo ylipäänsä nyt tässä, että kun niitä aiheita on aloitettu ja lähdetty kehittämään, niin nyt rohkeus lähteä kehittämään vaan siitä eteenpäin. Ja eihän tämmöistä digikoulutusta ole saatu mitenkään muuten aikaa. Kaikki on täysin valmiita siihen, että voidaan tehdä etänä ja on täysin ok, että tuotteita voidaan etähallita. Ja miettii niin vaikka konsultoinnista. Minun asiakkaista suurin osa tulee työ- ja elinkeinoministeriön kautta. Meillä on valtakunnallinen palvelusopimus yritysten kehittämispalveluista, eli paikalliset ELY-keskukset myöntää sitten avustuksia. Ja meillä oli aikaisemmin tiukka rajaus siitä, että korkeintaan 20% saa alle etätoteutusta. Ja siitä on keskusteltu aikaisemmin, mutta se ei ole ollut mahdollista. Ja nyt kun tuli korona-aika, niin tuli täydellinen kielto, että ei saa mennä asiakkaiden luokse. Siitä huolimatta työt hoituu älyttömän hyvin. Ja. Eli tämä muutoksen nopeus yllätti kyllä tässä, ja konsulttitoimialallahan tämä on ollut merkittävä, siis se on ekologinenkin asia, että me voidaan toimittaa pienemmissä paketeissa ilman matkakustannuksia tätä apua, ja kyllä se on tullut itselle ainakin tämmöistä niin kuin työnteon mielekkyyttä, että paljon enemmän on saanut kotona kuunnella, kun lapset soittaa viulua tai katsoa koripallon pelaamista kentän laidalla, kun ei ole tarvinnut matkustaa ja olla hotelleissa. Mutta hyvinkin puolia on ollut. Tämä tietysti tämä, mitä näkee itse tässä meidän pusinnyksessä paljon, että nyt on niinku viety tosiaan vauhdilla onnistuneesti ansiokkaasti niinku, esimerkiksi myynti- ja verkkokauppoja on noussut kuin sieniä sateella, mutta sitten taas, että eihän se ole mikään, että sulla on niinku verkkokauppa nyt se tietyllä samalla viivalla jonkun vaikka Antwerpin eli villasukkafirman kanssa, mutta se, että nyt pitäisi löytää vielä ne asiakkaat sinne ja saa sinne se myynti rullaamaan. Ettei nyt vaan luovuteta, kun nyt on periaatteessa se infra niin kunnossa, niin nyt pitää miettiä, mitkä on seuraavat sepit, miten me saadaan sitä myyntiä ja asiakkuuksia ja tunnettuutta, mitä ikinä siihen liittyykään. Mutta silleen vaan, että ei tuurittautua siihen, että meillä on nyt tämä. Mitäs nyt tehdä? No nyt palataan sitten taas normaaliin, kun rupeaa pystyä taas asiakkaat käymään vähän kivijalassa. Ettei otettaisiin, niin kuin nyt otettiin digiloikka, niin ettei otettaisiin samaa digiloikkaa, niin taaksepäin sitten seuraavan vuoden aikana, minkä näen. Mä näen ison vaaran myös tässä. No joo, mutta nyt jotenkin uskon, että siinä ei palata taaksepäin. Ja kun tähän ei ole pelkästään verkkokauppia, tämä koskee ihan kaikkia kivijalkakauppiaita ja tämä koskee palvelumyyjiä ja meitä jokaista. Ja ennen kaikkea, niin mitä se koskee, niin sehän koskee kaikkia niitä, jotka ostaa niitä palveluita. Siis kuluttamisen ja asiakkuuden muutos on suurempi kuin se tarjoamis. Tätä tarjoamaa haluaa aina. Nyt yhtäkkiä ollaankin täysin valmiita ostamaan verkossa ja etänä, mikä on tosi hieno asia. Kyllä. Ja nyt meidän pitäisi ehkä sielläkin keksiä, että en tiedä milloin joku maakunnan
julkisen kehittämisen, vakiinnuttamisen, varmistamisen edistävä yhtiö keksi jonkun hankkeen, missä te suosi digipaikallista. Koska meidän pitää niin olla tavallaan valmiita nyt siihenkin. Kyllä, kyllä. Se on näin. Ja tuosta ajattelin, tuossa vahvasti sivuttiinkin, mutta mikä on semmoinen niin ihanteellinen tilanne niin kuin se, ennen kaikkea sen yrityksen näkökulmasta, mutta myös sinun näkökulmasta, että tiedät, että sä pystyt suhtuvalla prosentilla niin pystynyt jeesaamaan, niin jos joku tästä niin tunnistaa niin kuin oman yrityksensä tai itsensä, niin milloin kannattaa tuohon niin kuin pistää sinua sähköpostia tai kilauttaa, niin mikä on semmoinen hedelmällinen lähtökohta lähteä niin sinun kanssa tekemään duunia? No, silleen aika joustavasti lähdetty liikkeelle, että jokainen yritys lähtee omista lähtökohdistaan ja ne lähtötilanteet saattaa olla hyvinkin erilaisia. Mutta sanoisin siitä, että kun selvästi tunnistaa, että minulla on tietty paikka, missä olisi järkevää kehittää, on joku aiheutunut jo, ja sitten minulla olisi jonkun verran omia varojakin, mitä voi käyttää siihen, mutta haluaa siihen vaikka riskin jakaa. Toisaalta jonkun, joka auttaa miettimään, että onko se toiminnallinen riski paikallaan, eli siinä kohtaa ehkä olisin minä auttamassa. Ja sitten se, että jos on vaikka tuotekehitykset, niin Business Finland on vastuunjakaja, riskinjakaja, niin vaikka että tehdäänkin hanke siihen, jolloin saadaan jaettua sitä riskiä sen rahoittajan kesken. Ja itse. Eli kun on jonkunnäköinen ajatus siitä kehittämisestä ja jonkunlaiset resurssit. Näillä hankkeilla, esimerkiksi mitä usein käytetään, kun tehdään, niin näin ei koskaan pysty paikkaamaan kassaa. Se vaatii vaan, että sun pitää olla. Ja tehdä se rahoitus järjestyy kyllä. Ja tuolla paikallinen ELY-keskus on todennut, ja se on myös pitänyt täysin paikkansa tähän päivän saakka. Hyvät ajatukset ja hyvät ideat saa aina rahoituksen. Se voi olla, että sitä pitää sitä ideaa vähän jalostaa ja muotoilla, mutta se, että et lähtökohta on se, että on tunnistanut, että minulla on tuossa ajatus, ja me puhun tosi hyvin virkamiestä, niin me voin muotoilla sen niin, että virkamieskin se ei ole. Sanoit, että joskus tuossa, että vähän niin kuin tulkkina myös siinä niin kuin yrittäjän virkamiehen välillä, kun tunnet sen maailman myös hyvin, että asiat on muotoilemaan ja etsimään oikein tauti, kenen lähtee sitten touhuamaan. Niin ja ehkä sitä kärsivällisyyttä sitten, että kun tavallaan meidän julkinen tuki esimerkiksi vaatii tietyt byrokraattiset prosessit, sille ei mahda yhtään mitään, ne vaan kuuluisia ja yrittäjät on joskus vähän kärsimättömiä, niin sitten pystyn avustamaan myöskin yrittäjää sietämään sitä ehkä tiettyä byrokraattista, mikä on kyllä merkittävästi pienempää kuin luullaan. Ne on, rahoitet on kyllä ketteröitynyt huomattavasti. Joo. Ja sitten tietysti tämä mitä mekin niitä laskutoimituksille tehtiin, niin kuin vähän niin kuin pitkäjänteisempää hommaa, että ei katsota pelkästään, että me saadaan tämä homma alulle, vaan että mitä se tarkoittaa realistisesti niin kuin ensimmäisenä tilikautena, toisena, kolmantena. Että tähän mekin niin kuin törmätään, mikä on tosi sääli monesti, että siellä on niin kuin tosi hyvät niin kuin ne aloituskuviot saatu, että siellä on hanketta taustalla ja rahoitusta löytynyt ja on saatu niin kuin, vaikka uudelle liikeidealle, että on saatu sen, niin kuin, että se on nyt tässä, että ruvetaan myymään ja sitten entäs, mitäs nyt, missä se rahoitus niin kuin nyt, että ei esimerkiksi on rahoitettu markkinointiin varata välttämättä yhtään niin kuin resursseja ja lähdetään niin kuin ihan nollasta niin kuin rakentamaan tunnettuutta ja sitten on niin kuin, aika isoja pettymyksiä on tullut näinä hetkillä, niin voisin kuvitella, että vähän kehittämisen sinun kohdassa niin kuuluu just tämä, että mietitään vähän tätä hanketta ja nenää pitämällä näitä kuviota ja mitä se käytännössä tarkoittaa, että no, tällä firmalla on tulevaisuus. No joo, ja toi on osittain sitä, mitä koettaa, että se on byrokratiaa, kun hyvä hankehakemus ja hyvä rahoitushanke, olipa rahoittajana kuka tahansa, pankki tai Finvera tai julkinen rahoittaja, niin sehän vaatii, että liiketoiminnassa pitää olla jonkunnäköinen suunnitelma ja tulosennakointi nyt vähintään täytyy olla se, että minkälaista tulosta voidaan tehdä. Ja nämä on siis, minä olen hämmästynyt, että aika monelle yrittäjälle nämä tuntuu vielä, että ne ei ole täysin selviä, miten näitä tehdään. Ja monesti meidän neuvonta, sitten kun me ollaan ongelma tunnistettu, niin lähtee siitä, että käydään yhdessä, tehdään tulos ja taseennuste. Ja käytetty, me ollaan nyt kehitetty tällaisia simulolaskentatyökaluja, joilla pystytään viemään niin pitemmälle sitä mallia, että ei keskitytä menneeseen, vaan keskitytään siihen, että mennyt on mennyttä, ja siitä on tehty tietty pohja, ja sitten mietitään, että miten tämä vaikuttaa tulevassa. Ja ne numerot valehtelee, siis talouden numerot valehtelee paljon vähemmän kuin ihmiset.
Väitätkö, että muitakin työkaluja on kuin hihasta ravistaminen? Niin, periaatteessa on joitakin, olen tunnistanut. Mutta siis tavallaan se, että tuossa hankerahoituksessa ja missä tahansa yrityksen kehittämisessä, niin on semmoinen, että tunne on tärkeä asia ja intohimo on tärkeä asia, mutta sitten se realismi sille tekemiselle, niin se tulee semmoisen objektiivisen arvioinnin kautta. Ja monesti tässä meidän työssä, niin nimenomaan se, että me katsotaan sitä taloutta, arvioidaan, että no, että jos se teet näin, niin miten tämä nyt sitten vaikuttaa teidän tulokseen, tai miten tämä vaikuttaa teidän kassavirtaan. Ja sieltä kautta me saadaan sitten ne hankkeet mitoitettua oikein kokoisiksi. Eli se on yksi asia, itse asiassa nyt sanon tästä, niin kuin, että miksi niin kuin suosittelen, että älkää koskaan maksako niitä success fee-malleja, eli menestymispalkkiomalleja. Kun meidän ulkopuolisten tehtävä on auttaa mitoittamaan se hanke just sellaiseksi, se kehittäminen sellaiseksi, että se on yrittäjän, yrityksen kannalta keskeisin, niin kuin parhaiten toimiva. Mm. Jos meillä olisi joku menestymispalkki, niin saattaisi olla, että tulisi kiusaus suositella vähän isompaa, isompaa hanketta. Eli tämä on niin myös peruste siihen, että miksi ei saa käyttää sitä menestymispalkkioa, on se, että silloin tietää, että hankkeet on mitoitettu oikealla tavalla. Ja kun siellä ei ole mitään muuta kuin yrityksen, sen asiakasyrityksen etu on se, mitä ajetaan, ei mikään muu. Joo, kyllä, juuri näin. Hyvä. Tässä tuli topakkaa asia ja sitten taas, että ihan hirmu yleisellä tasolla näistä ei pysty puhumaan tämän yleisemmällä minun mielestä, koska jokainen yritys ja jokainen tilanne on niin siinä määrin uniikki, mutta varmasti tässä nyt tuli vähän niin tämä sinun ajatusmaailman ilmiö tätä, mitä se yrityksen kehittäminen nyt teikäläisen näkövinkkelistä on, niin mistä sinut saa kiinni, jos joku haluaa jalostaa tätä juttua tosiaan ihan privaatimmin? No, privaatisti ja julkisesti myös saa, mun yhteistiedot löytyy semmoisesta niinkin innovatiivisesta paikasta kuin internetistä, www.purmonen.fi, eli sukunimellä pääsee sinne. Sitten myöskin proper.fi tietysti, jos sieltä ja myös löytää myöskin sitten tuolta, ja se on ihan suositeltavaa, että jos suunnittelee yrityksen kehittämistä, niin ELY-keskus on hyvä lähtökohta, eli siellä niiden asiantuntijoiden rekisteristä löytää myöskin allekirjoittajana. Siellä voi ihan toivoa, kun haen konsulttia, niin pyytää, että Teemu Kurmosta toivon konsultiksi. Se on suositeltavaa ja järkevää. Joo, kyllä. Allekirjoitan tämän väittämän. Pistän nuo kaikki yhteistyöt vielä noihin tietoihin lähetyksemme yhteyteen. Kiitos Teemu tosi paljon vierailusta ja arvostan, että löysit aikaa tänne tulla. Kerro vielä loppuun jotain itsestäsi, mitä vain harva tietää, kentisi kukaan. Mä olen niin kova puhumaan, että sellaista, mitä kukaan ei tietäisi, ei varmaan ole, mutta mulla on siis nyt ollut tänä vuonna niin kohtuullisen intohimoinen suhde sienestämiseen ja etenkin sienten säilämiseen. Myös siinä kokkaamisessa vielä. Meillä alkaa kaapit pursua kuivattuja sieniä, mutta siinä, jos pula-aika tulee, niin sieniä löytyy. Hyvä. Kiitoksia tosi paljon vierailusta Teemu ja kiitos kaikille, ketkä kuuntelitte kautta katselitte. Ja viikon päästä taas Bronxcast linjoilla uusien vieraiden voimennen. Mukava viikon jatketta kaikille. Kiitos.